Tämä vihertyvä kyhjöttäjä on harmaapäätikka, joka viettää raikasta talvipäivää tässä kelopuussa lähes latvassa. Lintu on hieman hankalassa paikassa kuvattavaksi, mutta tällainen lekottelu ja laiskottelu on sille varsin tyypillistä. Sillähän ei ole mihinkään kiire, koska se on paikkalintu. Elelee samoilla seuduilla siis ympäri vuoden. Harmaapäätikka on aina hieno laji nähdä ja myös näin kuvata. Tämä käväisi äsken tässä läheisellä syöttöpaikalla, mutta oli niin hätäinen, etten ehtinyt saada siitä kuvaa. Nyt se vaihtoi paikkaa. No niin, nyt on kuvaan saatu harmaapäätikka, joka on hieman tämän talipötkön takana ja lähti nyt juuri karkuun. Ei lähtenytkään, vaan näin väärin. Olen tätä tässä kyttäillyt täällä pohjan kunnassa eräällä pihalla jo tuntikausia ja nyt lopulta tämä tikka tuli tähän talipötkölle ja saan tästä muutaman kuvan.